Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa ja tultiin tänne unen kutojien maailmaan. Mutta sitä ennen mä tahtoisin näyttää teille pätkän, kun me käytiin pedontekijöiden maailmassa suorittamaan se yksi loikka, jonka ansiosta saatiin sitten tässä Latvala-kentässä tuonne timantit kerättyä, niin käydään siellä nopea ensin. Nyt sitten ykkösellä, kiitos. Nyt menet sinne. Yes. Noi, täällä ollaan. Eli mä oon kerran onnistunut tämän hypyn aikaisemmin. Sen takia täällä ei oo enää timantteja. Toi ärsyttävä rääpäle tossa on kyllä, mutta... Noin, nyt mä sain sen. Ja sitten katsotaan tää lohari vapautushommeli. Olipa se menoa, Spyro. Olet oppinut paljon siitä, kun olit nuori liitäjä. Joo, no olisit voinut löytää helpomman paikan jäädä jumiin. No niin, nyt tää toivottavasti on suoritettu ja tallennustiedostokone ei ole korruptoitunut, koska ekalla yrittämällä se teki niin. Mut joo, eipä siinä. Takaisin videon pariin. No niin, nyt takaisin täällä. Ja kaikki on tähän mennessä nyt 100% suoritettu. Ja mä olen käynyt tässä maailmassa vähän keräilemässä jo timantteja. Ja tälläin. Ja taisin itse suorittaa sen, joo, bonustasonkin. Mutta ihan kaikkea täältä ei ole vielä tehty. Esimerkiksi lohikäärmeet on vielä keräämättä, joten se tehdään nytten. Ja hetkonen, oliko täältä kaikki timantit? Wow, on löytynyt kuitenkin. Joo, timantit on löytynyt, joten vaan lohikäärmeet on jäljellä. Eli tuolta... Oi, mennäs tuo syliin tuo kaveri. Tervetuloa unen kutojien maailmaan, nuorukainen. Kun jahtaat näästin kätyreitä täällä, odota odottamatonta ja valmistaudu sellaiseen, mitä ei ole. All right. Aika mystinen viesti oli kaverilla nyt kyllä. Itse mä en mennä muistaa enää, mitäs täällä tapahtukaa. Wow. Noin. Toi taikoo tuota noista isoja. Miksi mä tein näin? Noin. Herran jumala, nyt lopetat sen tykittämisen siellä ihan justiinsa. Mennään ottaa toi kaveri tuolta tykiltä pois. Ai niin, täällä oli kans lohikäärme. Toi eka tuolta. Vaikka se voi tuolla tykillä vissiin meille mitään tehdä. Ammu mua sille. Mä oon tietää, tuleeks musta isoissa ammut mua sille. Pystyis mä ampuun tota lohikäärmettä tällä? No enpä pystynyt. Oli pakko testata. Hei Spyro! Hienosti tehty! Olen valmis, kunhan kärtsään sen nasty norkin. Okei, Spyro on valmiina. Vielä olis yksi lohikäärme. Nyt mä en muista kyllä yhtään missä se edes on. Ai, okei. Kannattakaan lähteä ihan tollaan haastaa. Täällä olisi yksi taas. Tuolla toi on, no niin. Otetaas meidän tulikärpäsellä vähän ravintoa tuosta. Tässä maailmassa näkemäsi narrit ovat voittamattomia. Mutta kyllä niiden kimppuun kannattaa silti käydä. Kuulostaa hyvältä! Miten niin kuulostaa hyvältä? Mikä toi tommonen kommentti tohon nyt oikein on? No oikeastaan, mitäs niin nosti näitä tasoja tai laski?
jos noita vastaan hyökkää. Täältä kaiketi pääsee johki. Johki. Mutta me ei tarvitse päästä siellä nyt mihinkään. Me voidaan mennä Haamulinnaan, koska täällä on nyt kaikki vissiin suoritettu. Käsittääkseni. 8675 timanttia. On nyt vähän epämääräinen lukema, mutta johtuneen siitä, että mä oon käynyt vielä siitä tästäkin niin kuin seuraavassa tasossa hakee nuo timantit. Mutta siitä ei puhuta vielä sen enempää. Mä oon niin malttamaton, että mä en oo viittynyt odotella noiden timanttien kanssa. Ja ne ei oo nyt välttämättä kuitenkaan se tärkein juttu tässä pelissä. Pidän tärkeämpänä sitä, että vapauttaa nuo lohikäärmeet. Noho. Hei. Mikäs sun juttu se on? Aha. Sun juttu se on semmoinen, että sä vaan tyrmäät mut. Ilman, että mulla on mitään mahkuja. Okei, jätkä pitää kyllä aika täsmänä. Okei, mä en lähdekä sun kanssa nyt. Sen enempää. Vois kuvitella, että superryntäyksellä noin saa tiputettua noin harniskatyypit. En mä usko mennä tohon lähelle, kun se vetäsee mut hengiltä vielä. Hetkone. Miks sä oot siinä? Aa! Taas suukkoja, noni. Jes, nyt mä voin mennä vetään nää hengiltä. Näin, ja sitten tää kaveri täältä kans. Noniin. Chatissa kysellään, että kumpi versio on parempi. Mielestäsi tämä uusi... Uusi vai klassikko? Mun muistikuvat oli väärät, että mä olisin pelannut sen klassikon. Klassikon aikoinaan läpi, mutta enhän ollut. Mä olin vaan pelannut yli ensimmäistä tasoa. Niin kyllä mun on sanottava, että kyllä mä oon tosi tyytyväinen tähän ollut. Mutta ei se klassikkokaan mikään huono todellakaan. Kyllä mä muistan tykänneeni siitä, vaikka en tosiaan pelannutkaan kokonaan läpi. Ilmeisesti en omistanut tätä peliä itse, vaan pelaa varmaan jotain kaverin omistamaa peliä sitten. Parempi pitää vähän etäisyyttä. No ai. Täällä annetaan nyt kyllä selkää mulla oikein kunnolla. Lopataas toi. Hei Spyro. Kaikki lohikäärmeet tietävät, että Keijun suudelmassa on taikaa. Kokeile, mitä se tekee liekkivoimallesi. Nää on kyllä jotenkin jännästi sijoitettu nää vinkit, kun mä jo kokeilin tuon asian. Siinä on ollut oikein mitään uutta enää minulla. Missä se keijukainen on? Tuolla on yksi. Käydään hakea siltä suudelma ja justiinsa. Ensin timantit. Noi. Onko täälläkin? Joo. No niin, annas pusu. Oh yeah, nyt lähtee. Missä ne oli? Oi. Come on. Ei hittolainen. Olin liian hidas. En saanut viimeistä tyyppiä. Pitäis hakea sieltä vielä toinen suukka. No sitten kokeilla, nyt vaan rynnätään sinne. Thanks you. Nyt mennä. Tossa on kyllä toi kirstuki. Noin. Noniin. No nytte. Ahetkoen, tossa oli tommonen. No, en tiedä tarviiko tota edes tuota. Noin.
Sitten täältä ovi aukeni. Ilmeisesti siihenkin tarvii tuota tulihommaa. Mihin mä nyt haluun mennä? Oho, aijaa, siinä onkin pyörämyrsky. Mä en suomannut. Vahingossa pelaamista. Ja onnistumista. Katsotaan täältä nopee, että tuolla olisi kyllä alue, mutta mä en tiedä pääsis mä täältä sinne sitten. Okei, tää nyt ei oikein meille, joten... Kuka täällä huutaa? Mä en näe nyt ketään, mutta joku vaan huuteli siellä. Oho, ihme, että osuin. Mä sanoin, että mun pitää vielä ottaa yksi vauhti. Kuka tää... Aha, okei, tarvii ottaa ilmeisesti. Eikä kun ei tarvikaan, jos toi antaa mulle pusun, niin mä saan varmaan noin ovet auki tällä. Niin. Miksi mä hyökkään ton kimppuun, mitä mä oikein nössöilen tässä? Jäikö Spyrolle toi... Ei jäänyt. Malttia pikkuinen, kohtaat pian vastustajistasi tärkeimmän, Nasty Norkin. Antaa tulla vaan, jaha, tarvitaan ehkä pusu. Saisiko, en mä uskalla ottaa sua vastaan. Mä tuun ottaa täältä suuka. No niin, nyt mä uskalla. Oho, täällä oli paljon tavaraa. Hetkinen, missä sun puolessa mä nyt jo kävin? Vähän paiskun niitä, noin. Jaha, ja sitten taas suukko. Toipa mä nyt tarvin näitä pusuja paljon. Onkohan Nasty Norkiakin vastaan, että pitää saada tämmönen supervoima. Oh, wow. Mitä sä teet? Pala kotiin on siinä, mutta ei todellakaan vielä. No niin, jes, onneksi tää on tässä lähellä. Tarvii pitkälle mennä. Veikata, että noi kirstut ei aukea ilman tätä tulivoimaa. Mikäs mä sitten haluaisin mennä? Tässä niinku... Tuolla on vielä kirstuja. Onko tässä lähellä jotain? Tästä mä ehkä... No niin, tästähän mä pääsenkin tänne hyvin. Noin. Älä nyt sano. No niin, mä tarvin suukon taas. Mistähän mä löytäisin sellasen? Ei, hetkone. Tästähän se oli. Joo. No ja sitten tonne. Oho. Siellä oli ihan sairaan paljon. Nyt vielä puuttuu. Eli missäs päin? Siellä jossain, okei. Ylöspäin pitäisi päästä ilmeisesti. No niin, se päättyi nyt niin, että me ei saatu sieltä kaikkia timantteja. Mä en keksinyt, että mikä kikko kakkonen siinä tarvii vetää, niin mä ajattelin, että nyt mennään vaan eteenpäin tässä hommassa. Mennään toiseen tasoon, ja mä jään jumittaan tuohon yhteen. Ja katsotaan, kuinka pitkälle siinä sitten päästään. Toivottavasti sitten streamin kanssa tai itekseen vetää jossain vaiheessa.
nuitimaltit tuolta. Noi. Sitten. Tänne päin. Pimeä käytävä, mennä sinne. No niin. Täällä ollaan. Sitten ruvetaan tykittää ja katsotaan kuinka paljon. 5 lohikäärmettä. Kyllä se on jo aika paljon. Wow. Ja taas vähän ilkeämmän näköisiä örkkejä vastassa. Mikäs se juttu sulla on? Hetkone. Wow. No. Tää ohjattavuus on tässä kyllä välillä vähän kyseenalainen, mutta ei nyt liikaa haittaa. Oi. Koira parat. Oho. Aa, no niin, nyt mä tajusin mitä toi tyyppi tekee. Se pienentää noin isot örkit. Mutta niinku sanottiin, niin noi on voittamattomia, tuhoutumattomia, joten niistä ei sen enempää tarvitse välittää. Täällä viholliset voivat näyttää pelottavilta, mutta tarkkaile silti niitä narreja. Mieluummin kärtsään narrit. Niin sitä pitää. Niin sitä pitää. Aha, tuo on ilkeän näköinen kaveri se. Noniin, tuolta ja ihan raavassa. Noniin, nyt taas pienenty toi. Oho! Nyt sitten sylkäsee mut vie pihalle. No. Noin. Saas nähdä, kyllä tää vaikeammaks vaan menee koko ajan tää peli. Vastustajat on haastavampia ja pulmat on vaikeampia ratkaista ja en mennäkään vielä tonne, vapautetaan toi lohikäärme. Kiitos kun vapautit minut. Asiallisen näköinen. No niin. Ja. Voisiko sä taikoo noin pienemmäksi? Ei. No, onneksi ne saa tipautettua, vaikka ne on isojakin. Jaha, sit on arkku, mihin tarvii taas jotakin. Kikka kakkosta. Oh fuck. Wow. Noniin. Wow. Pistäkääs pojat nuolet pois. Täältä sitten vapautetaan lohikäärme, kuka se on? Bagari. Saatat tosiaankin olla se lohikäärme, joka kukistaa Gnastic Norkin. Minähän se! Pitää paikkansa. Minä kukistan sen. Hekkonen, ihan tuolla on jotain. Oliks mä ollut täällä jo? En selvästikään. Ikävästi noin vingahtaa noin koirat. Mä en tykkää satuttaa koiria, koska noin. Sieltä. Kuinkas monta lohikäärmettä me oltiin jo löydetty tässä kohtaa? 1 timantti tommosesta. Vörtti. Mikä sä nyt? Okei, edelleenkin on vaan alemmas. Wow, onneksi ei tiputtu. Mitä tosta? Wow, nyt pääsi yllättää nää kaverit. Täs ihme, että teillä tollanen hyökkäys. Ai. Hei, nyt loppu.
ihan justiinsa. Tällainen aika näpistää hamppi. Aha, no nyt on ilotulitteet. Oi. Ai ai ai, nyt äkkiä niitä perhosia tänne. Meidän Sparks ottaa vähän liikaa osumaa tässä. Noin. Eikö mitään? Ei, eli tänne vapautetaan tää. Apara. Kiitos, Spyro. Auttaisin sinua päihittämään Gnastin, mutta en halua uudestaan kristallin sisälle. Ei hätä. Gnasti on ainoa, joka jää vangiksi. Okei, kaveria pelotti. Ei se mitään. Kyllä me hoidetaan.